Moikka. Toivottavasti teillä on kiva juhannus takana. Kiva torstaita kaikille. Mulla itselläni on aika stressaava viikon aloitus, sillä meillä meni maanantaina sähköt täältä asunnosta. Siinä kävi sillä tavalla ikävästi, että mulla oli mennyt ohi kokonaan yksi tekstiviesti, viesti, missä ilmoitettiin, että sähkösopimus ei tulekaan voimaan. Sähkösopimus, minkä mä olin siis vahvistanut ja unohtanut sen jälkeen, niin tuli viesti, että se ei tulekaan voimaan koska meiltä puuttuu lisätietoja, mitkä tarvitaan, ja tosiaan maanantaina kaikki sähköt pois. Ja se oli sillä tavalla vielä vähän nihkeä tilanne, koska mä olin päivää töissä, mulla oli siis kaksi vuoroa, eli jos mun kumppani ei olisi tullut hake hakemaan mua siinä vuorojen välissä kotiin, niin mä en olisi ollut kotona kuin vasta kymmenen jälkeen. Ja silloin kun mä oon aikaisin aamulla koteota lähtenyt, niin kaikki oli vielä ok. Et mä en edes aavistanut, että tällainen tilanne voisi tapahtua. Mutta onneksi tosiaan kumppani oli kotona, koska tosiaan jääkaappi meni pois päältä, pakkana meni pois päältä. Ja sitten, no se oli todella ikävää, koska mä joudun heittämään kaikki ruuat sitten pois, koska me saatiin sähköt vasta seuraavana päivänä päälle niin meidän pakkasessa oli muun muassa, no siellä oli marjoja ja vähän ruokaa ja sitten jätskiauton jäätelöitä, niin mulle tuli ainakin heti mieleen, että mä haluan jotenkin seivata ne jätskiauton jäätelöt ja vinkkasin kumppanille, että jos sä kehtaat, niin käy kysymässä, jos naapuri ottaisi pakastimeensa edes muutaman meidän pakasteista ja varsinkin ne jäätelöt, ja en mä ajatellut, että hän kehtaisi. Mä vaan niin heitin tämmöisen kysymyksen ilma, ilmoille, mutta ei se ollut hänelle tietenkään mikään ongelma, että hän meni kysymään tosiaan naapurilta. Ja naapuri oli vielä ottanut ne meidän jäätelöt sinne pakkaseensa. Mutta mitä mä en tiennyt, oli se, että mun kumppani oli mennyt ilman paitaa tämän mun naapurin ovelle. Tai meidän naapurin ovelle. Että mä siis yllätyin jo siitä, että hän kehtasi mennä kysymään naapurilta, mutta vielä, että hän meni ilman paitaa sinne ovelle, niin tota, Joo, en, en halunnut olla siinä tilanteessa, kun hän haki ne jäätelöt sitten seuraavana päivänä me, meille takaisin. Et en tiedä, mitä on naapurilla käynyt mielessä, kun paidoton naapuri, toinen naapuri tulee kysymään, että otatteko pakkaseen meidän jäätelöitä. Mutta joo, vähän sellainen nihkeä tilanne tämän tietyn sähköfirman kanssa. Se oli totta kai mun oma vikani, koska mä en ollut niitä lisätietoja lähettänyt, kun en ollut huomannut sitä viestiä, mutta kyllä mä oon pikkusen ärsytti se, että mun perään ei niinku mitenkään soiteltu, että semmoisen asiakkaan, joka on jo vahvistanut jonkun tietyn sopimuksen, että niinku allekirjoittanut sen, niin sen perään ei niinku mitään kysellä, että se on sitten niinku asiakkaan vastuulla <tuh> huolehtia lukeeko kaikki tulevat viestit. Että ei edes sen vertaa kiinnostaa, että joku maksava asiakas tai niin kuin joku asiakas ei tule maksamaan sille firmalle mitään, jos ei se lähetä niitä lisätietoja. Ja sitten just kumppani sanokin sitä, että jos toi olisi tapahtunut vaikka juhannuksena ja meillä olisi ollut semmoinen automaatti ruokintalaite kissoille, niin se vasta ikävä tilanne olisikin ollut. Mutta joo, kaikki on nyt siis hyvin. Ja he lähetti mulle kyllä niin kuin tekstiviestin, että hei, voit hakea ilmaisen jäätelön ärkioskilta hyvitykseksi tästä tilanteesta. Sen jälkeen, kun mä oon heittänyt niin satojen euroja edestä ruokaa roskiin, niin en aio hakea sitä jäätelöä. Kyllä, kyllä ärsyttää vielä sen verran tämä asia. Mutta joo, muuten siis mulla on mennyt oikein kivasti. Ja on, on ollut ihana huomata, että myös miesoletetut on alkaneet lähettää mulle palautteita ja pitkiä viestejä. Tuossa viime viikolla taisi olla varmaan niin kuin, Suurin osa palautteista mies oletetuilta. Ja niitä palautteita on aina ilahduttavaa lukea, että saan todellakin lähettää mitä tahansa viestejä. Olen saanut muun muassa meemejä ja uutislinkkejä. Ja niin kuin olen sanonut, niin <laughs> haluan kaikille kyllä vastata, vaikka vastaisinkin vähän myöhässä. Tänään puhutaan ulkopuolisuuden tunteesta ja tosiaan tulee hyvään aikaan tämä jakso, koska ollaan juhannus vietetty ja mä olin mun kumppanin kaveri porukassa viettämässä tätä juhannusta niin kuin viime vuonnakin. Ja myöskin mä oon menossa tällä viikolla tapaamaan mun kavereita eri kaupunkiin siis. Niin kuin mä oon siinä kaverittomuusjaksossakin sanonut, niin sen takia nimitän itseäni kaverittomaksi, koska mulla tosiaan on pari kaveria ja molemmat asuu eri kaupungissa, niin tulee tosi harvoin nähtyä. Eli kyllä mulla niitä kavereita on, mutta on tosiaan vasta toinen kerta, kun nähdään tämän, tänä vuonna, että kyllä mä aika yksinäiseksi ja kaverittomaksi itseni tunnen täällä omassa kaupungissani. Mutta ihanaa päästä tapaamaan näitä ihmisiä taas. Eli tullaan tänään puhumaan tässä jaksossa siitä ulkopuolisuuden tunteesta, millaista on olla kaveriton. Ja sellainen ihminen, josta tuntuu vähän niin kuin siltä, että katselisi vaan niin kuin normaaleiden ihmisten elämää itse outona ihmisenä. Ja sitten myös sitä, että miltä tuntuu jatkuvasti kokea semmoista tarvetta pyrkiä sopeutumaan uudenlaisiin porukoihin, kun pääsee vaikka minä nyt itse kumppanini kaveriporukkaan tai sitten siskoni kaveriporukkaan, niin miltä se tuntuu, kun yrittää väistämättäkin jotenkin sopeutua siihen porukkaan. Mä olen Sonja Tirkkonen, mä oon sanottaja, herkkä ja ujo introvertti. Usein tunnen oloni ulkopuoliseksi ja oudoksi. Ja ehkä sen vuoksi mä oonkin hiljaisin tyyppi huoneessa. Voisin heti tarttua tähän, kun mä sanoin, että välillä tuntuu siltä, että katselis vaan normaalien ihmisten elämää vähän niin kuin ulkopuolisena. Ja se fiilis ehkä tulee siitä, että kun on jotenkin ajatellut itsensä aina outona, ja varsinkin jos mä kerron ihmisille, että mulla ei oikeastaan ole kavereita, niin siihen tulee aina sellainen, että mua säälitään, mikä kans ahdistaa mua ja vaikeuttaa sitä mun sopeutumista siihen porukkaan, mihin mä sitten yritänkin sopeutua, koska en mä haluaisi olla mikään raukka, jonka päätä silitellään. Ja no, sen vuoksi mä en kauheasti kerrokaan sitä, että ei, ei mulla ole kavereita, ja varsinkaan sitä, että tunnen itseni ulkopuoliseksi, vaan kyllä väistämättäkin yrittää esittää jotain, mitä ei ole. Vaikka mäkin olen tässä podcastissa monesti sanonut sitä, että se ei kannata ja pitäisi aina olla oma itsensä, niin kyllä mä huomaan, että väistämättäkin uusien ihmisten parissa mä yritän vähän niin kuin olla parempi itseni. Ja no toisaalta ehkä joissakin tilanteissa se on ihan hyvä, että tsemppaan enkä heti vaan avaudu näistä ikävistä asioista elämässäni. Mutta se näkyy ehkä sellaisena, No, no, just ehkä näin niin kuin itselleni sitä, että tsemppaan itseäni paljon, kun on menossa tällaisiin tilanteisiin, että peilin edessä tyyliin taputan itseäni olalle, että nyt meet piirteänä sinne tapahtumaan tai mihin sitten oikeasti on menossa. Ja vaikka mua ei kiinnostaisi yhtään kertoa, että, että ei mä en opiskelemaan valmistunut ja varsinkaan sitä, että miksi mä oon <laughs> valmistunut, niin kerron sen. Pirteä, pirteänä ja reippaana. Et no joo, itse asiassa mä valmistuin tuossa viime joulukuussa. Ja samalla tavalla vastailen niihin kysymyksiin, mitä siitä aina sitten putkahtaa. Että ai, sellainenkin koulu on. Juu, kyllä. Mutta sitten kun se valokeila siirtyykin siinä uudessa porukassa johonkin toiseen, tai sitten sieltä alkaa putkahtelemaan siinä keskustelussa jotain, että nämä toiset ihmiset jakaa yhteisiä insight-vitsejä tai jotain muuta, tai just joku tämmöinen keskustelun aihe, mistä mä en oikeastaan tiedä mitään, niin mun tulee niinku usein just se ulkopuolisuuden fiilis melkein niinku heti. Ja mä oon ehkä sitä niinku miettinytkin, että <laughs> olisiko itsellä jonkinlaista sellaista vähän liian, liian nopeita mielentilan vaihteluita, koska aika usein mulle käy esimerkiksi se porukassa, että mä vähän niin kuin shownaan ulos, miten se nyt sanoisi suomeksi, vähän niin kuin kadotan itseni vaan niin kuin omiin ajatuksiini, menen sinne oman pääni sisään ja yhtäkkiä sitten taas niin kuin herään, että ah niin, piti, piti esittää, että kuuntelee tätä keskustelua tai ymmärtäisi jotain tästä keskustelusta, mutta niin, mä oon siis miettinyt, että pitäisikö mun ottaa ylös, että minkälainen fiilis mulla oli tänään ja sitten katsoa vähän niin kuin joka kuukausi, että kuinka paljon on ollut niitä ikäviä päiviä ja kuinka paljon sellaisia hyvän tuulisia päiviä. Mutta en siis, en, siis, koskaan mitenkään vakavasti ole ajatellut, että mulla olisi mitään tällaista pipolaarista suuntautumista tai jotain muuta, mutta välillä ehkä tuntuu siltä, että mielentilat vaihtuu nopeasti. Mutta joo, ne insight-läpät on kyllä niitä pahimpia, että vaikka joku kiva ihminen haluaisi niin selittääkin sen mulle auki, että joo, me keskustellaan tästä, koska kerran tälle toiselle ihmiselle kävi näin, niin en mä oikeastaan silti pääse siihen inside vitsiin mukaan, vaikka se selitettäisikin mulle, koska se on niin kuin niiden toisten ihmisen, ihmisten kokema juttu, että en mä voisi itse käyttää sitä, vaikka mä ymmärränkin sen vitsin sitten selityksen jälkeen. Ja sitten tosiaan, kun itsellä ei ole sellaista kokemusta, mistään kaveri piiristää, että naureskeltaisi yhdessä jollekin tietylle asialle, niin sitten kun sä oot se ulkopuolinen, istut siinä tuolilla ja katsot kun ne muut nauraa sille tietylle asialle, niin kyllä susta tuntuu vähän siltä, että sä katselet niitä normaaleja ihmisiä, kuuntelet millaista niiden elämä on ja mietit vaan, että sun elämä koostuu siitä, että sä oot kotona katsomassa jotain TV-sarjaa nyt kolmatta kertaa alusta ja sun viikon kohokohta on se, että sä palkitset itsesi Ben Jerry's jäätelöllä iltana Ja sulle jonkun päivän aktiviteetti voi olla vaikka huushollin siivaaminen, kun joku toinen just keksii tekemistä kavereidensa kanssa vaikka kaupungilla tai jotain muuta tällaista. Ja no ehkä päällimmäisenä se, että se ei vaan ole normaalia, että sulle ei olisi kavereita. Se on ehkä yksi painavin syy, miksi musta tuntuu oudolta, tunnen itseni oudoksi muiden ihmisten parissa. Ja varmasti se myös aiheuttaa muussa semmoista tietynlaista, tietynlaista apeutta, mikä liittyy nyt näihin mun tilan vaihteluihin. Ja kyllä mä aika paljon sitä myös kuulen tietyiltä ihmisiltä, että mä oon vähän ehkä surumielinen ihminen tai just semmoinen apea. Mutta sitten taas ihmiset, jotka tuntee mut kaikista parhaiten, esimerkiksi mun kumppani, niin en usko, että hän mitenkään ajattelee, että mä olisin apea ihminen. Että mä aika, tai mussa on myös se kikatteleva ja pitsaileva puoli, mutta se vaan näkyy tietyille ihmisille, koska mulla kestää niin kauan avautua ihmisten kanssa. Ja sit tosiaan, kun ei, ei ole ketään, kenen kanssa tehdä tiettyjä asioita, mul, niin mulla on vähän niin kuin unelmana tehdä semmoisia muille ihmisille näyttäytyviä tavallisia asioita. Et esimerkiksi tässä viime aikoina on unelmoinut siitä, että pääsisin viinimaisteluun. Ja Turussa onkin tämmöinen tasting room, mihin voi mennä maistelemaan vaikka niitä viinejä. Se on vaan aika kallis, niin en ole sitä vielä toteuttanut. Mutta ihan vaan joku tällainen, että menisi johonkin tilaisuuteen jonkun ihmisen kanssa, on sellainen asia, mikä on mun to-do-listalla. Kun taas jollekin toiselle ihmiselle, kenellä on joku kaveri tai kavereita paljonkin, niin se voi tulla vaan niin kuin että hei, pitäisikö mennä tänään tonne tasting roomiin? Katotaan, mitä siellä on tänään maisteltavana. Tai muita tuollaisia esimerkkijuttuja, niin haaveilen myös siitä, että voisi jonkun kaverin kanssa katsoa niin kuin jotain tiettyä TV-sarjaa yhdessä. Et silloin kun mä kävin vielä koulua ja aina kävin ikalisessa tosiaan kävin koulua, niin joka viikko siellä, niin siellä meillä oli tapana tämän mun yhden kaverin kanssa katsoa tä tällaista tiettyä sarjaa. Että aina kun nähtiin silloin viikolla, niin katsottiin uusin jakso. Niin ihan tämmöisiä normaaleja asioita olisi kiva tehdä arjessa jonkun ihmisen kanssa. Tai vaikka mennä yhdessä Ikeaan tai syömään tai rannalle, extempore. Kun tällä hetkellä se on sitä, että mä kysyn mun kumppanilta, että milloin sulla olisi samaan aikaan vapaa päivä kuin mulla, että voitaisiin mennä rannalle. Ei sitten vielä siihen pitää ottaa huomioon se, että onkohan silloin hyvä sää ja jos ei ole, niin sitten keksitään joko jotain muuta tai ei, ei tehdä mitään. Silloin joskus, kun olen aiemmin puhunut tästä aiheesta, niin on muun muassa someen saanut paljon sellaisia kommentteja, että mihin mä tarvitsen kavereita, kun mulla on oma itseni. Ja tosi usea ihminen on laittanut viestiä, että et, on, et mielellään on yksin ja ei oikeastaan tarvi kavereita. Ja samaistun kyllä tähän ajattelutapaan, että kyllä, mulla on paljon semmoista omaa kivaa, mitä mä pystyn itseni kanssa tekemään, että mä tykkään käydä vaikka kävelylenkeillä, että voin vaan laittaa kuulokkeet päähän tai juoksun lenkeillä, ja mä tykkään siitä, että mä voin sopia itseni kanssa, että keskiviikkona on se huushollin siivous, ja kun voi kuunnella samaan aikaan jotain kivaa podcastia ja näin. Mutta tosiaan kyllä mä kaipaan, sitä, että joku lähtisi mun kanssa maistelemaan vaikka viinejä. Et just tällaisia asioita, mitä mä haluaisin tehdä, mitä mä haluaisin kokea, mutta mä en kehtaa tehdä yksin. Et totta kai joku voisi vaikka sanoa just tähän, että miksi mä menen yksin sinne tasting roomiin, että tulee vielä halvemmaksi, kun menee yksinään. Mutta toi asia ja sit muut tietyt asiat on sellaisia, että mitä mä en niin kuin, kehtaa tehdä yksin. Et jos mulla edes kävisi semmonen ajatus, että no, mitä jos menisin tekemään ton yksin, niin luultavasti siinä kävisi niin, että sit mä vaihdan sen ajatuksen sillä tavalla, että no ehkä mä mieluummin sitten vaan keksin jotain muuta tekemistä itselleni, että just meen ostaa sen Ben Jerry's ja katso jotain sarjaa kotona. Joku semmoinen ns. helpompi asia tehdä yksin. Ja sitten tosiaan mä haluan puhua jonkun kanssa. Kyllä mä haluaisin jakaa jotain inside-vitsejä joidenkin ihmisten kanssa. Toivoisin, että mun elämässä olisi muitakin ihmisiä, keneltä kysyä neuvoa tai mielipidettä kuin mun äitini, jolta esimerkiksi kysyin kolme vai neljä vuotta sitten, että mitä mieltä sinä olet, jos ottaisin toisen kissan. Et mulla on paljon tällaisia asioita, mihin mä kaipaisin to joltakin toiselta niin mielipidettä. ja Varsinkin tuossa kissakin asiassa mulla oli se, että mä kaipasin, että joku muu kompaa sitä et jos esimerkiksi mun äiti olisi siinä vaiheessa sanonut, että ei, ei todellakaan kannata, että minä en ainakaan sitten hoida sun kissoja enää, jos otat toisen, niin luultavasti mä en olisi ottanut sitä toista kissaa, koska ei olisi ollut mit kenenkään muun mielipidettä siinä vaiheessa. Mä oon muutenkin ollut aina vähän sellainen ihminen, että mä kaipaan, no en mä tiedä onko se hyväksyntää, mutta sellaista, että joku muu just komppaa mun jotain ideaa. Ja jos joku, just mun äiti ei komppaa jotakin, niin sit mä en tee yleensä sitä asiaa. Ja jos mä teen sen, niin sit mulla tulee semmoinen ikävä fiilis. Esimerkiksi mä muistan, että mä oon kysynyt mun äidiltä, että pitäisikö mun veretä mun tukkani mustaksi tai leikata se lyhyeksi. Ja en ole näitä asioita tehnyt sen takia, koska äiti on sanonut, että ei, ei ole ehkä hyvä idea, että musta tuntuu, että sä katuisit sitä ja kaikkea tällaista. Nykyään mä oon tosi iloinen kyllä siitä, että en värjänyt tukkaani mustaksi, ja varmasti olisin katunut sitä, jos olisin leikannut lyhyeksi hiukset. Mutta ehkä joissain muissa asioissa, niin ehkä mun olisi kannattanut lähteä jotain tiettyjä juttuja kokeilemaan. Vaikka joku muu olisikin ollut toista mieltä. Mutta niin, tämä aihe, että mihin tarvitaan kavereita, niin kyllä mä koen ainakin itse nämä kaikki juhlapyhät, juhlapäivät, vapuut, uudet vuot juhannukset aika raskaiksi, koska on vaan sellainen kulttuuri, että nämä vietetään kavereiden kanssa ja pidetään hauskaa. Tulee kivoja kokemuksia, mitä voi muistella myöhemmin. Niin kyllä se tuntuisi ikävältä, että jos ottaisi just vaikka sen työvuoron sen takia, että ei tarvitsisi kokea, että viettää nyt yksin juhannusta tai jotain muuta. Ja jollakin tavalla se tuntuu myös ikävältä, että joutuu vähän niin kuin lainaamaan muiden kavereita kun just esimerkiksi olin siellä kumppaniini kavereiden porukassa. Että just se fiilis, että mulla ei oikeasti ole ketään, kenen kanssa viettää näitä päiviä. Ja sitten siihen päälle vaikka nähdä somesta, kuinka just nämä mun pari ystävää viettää niin omien ystäviensä kanssa juhannusta. Niin kyllä siinä tulee vähän se efekti taas, että katsoo kun normaalit ihmiset elää elämäänsä. Ja itse Yrittää vaan sopeutua johonkin porukkaan mukaan ja vähän niin kuin näyttää siltä, että ei olisi outo, vaikka oikeasti tuntuu todella oudolta. Ja sitten oikeastaan ei tarvitse olla juhlapyhä, että tuntis näin, vaan ihan vaikka kesäisin vapaa-päivät. Kyllä ainakin somen perusteella kaikki, kaikki muut on hulkana viettämässä kivaa päivää, on syömässä pizzaa jollain terassilla, juomassa jotain lonkeroa ja makaamassa piitsillä ja itse vaan... On täällä kuumassa kerrostalon asunnossa ja tällaisia päiviä ja tällaisia tunteita olen tässä nyt yrittänyt ehkä vähän kompensoidakin tai väistää sillä, että keksin just itselleni jotain tekemistä. Et mä oon ihminen, joka tykkää esimerkiksi lautapeleistä tosi paljon, niin joitakin lautapelejä, mitkä on tarkoitettu kahdelle ihmiselle ainakin, niin mä oon yrittänyt vähän niin keksiä yks yksinpelisääntöjä näihin peleihin. Ihan vaan siis ajan vietetä täällä kotona. Kyllä mulla usein on joku sarja just, mitä mä voin katsoa, tai sitten semmoinen fiilis, että voi lähteä ulos lenkkeilemään ja näin. Mutta joskus on sellaisia hetkiä, että nyt täytyy viihdyttää itseä jollakin tavalla, jollakin uudella tavalla. Ja siis joku varmaan nyt ihmettelee, että missä mun kumppani on. Ja monesti mun TikTok-liveissäkin, kun mä oon pitänyt niitä täällä yksin kotona, niin kysytään sitä, että miksi mä oon niin kuin aina yksin Kotona, kun mä pidän niitä livejä. Ja just tosiaan, että miksei mun kumppani koskaan niin näy missään, tai miten mulla on näin paljon vapaa-aikaa, että mä oon vaan yksinä. Niin, niin mä ollaan molemmat muodotöissä ja aika harvoin itse asiassa ollaan niin kuin yhtä aikaa kotona. Ja varsinkaan niin kuin samaan aikaan meillä olisi niin kuin kokonaan vapaa-päiviä yhdessä. Niin aika paljon kyllä tulee vietettyä yksin aikaa, mutta ehkä tiivistetysti nyt tähän aiheeseen. niin kyllä mä tarviin kavereita, vaikka pystynkin olemaan kyllä yksin ja viihdyn aina välillä yksin, mutta kyllä sitä tarvis jonkun ihmisen tähän omaan elämään, jonkun semmoisen kaveri-ihmisen tai kaveriporukan. Mutta tosiaan onneksi mulla on ihmisiä ympärilläni, joiden kaveriporukoita voin lainata, niin sanotusti. Että kyllä muistan tosiaan lapsuudestani sen, että olen ruinannut tai valittanut äidilleni, että sisko ei ota mua mukaan leikkeihinsä ja näin. Ja sitten äiti on tavallaan pakottanut mun siskon ottamaan mut heidän kaveriporukkaansa johonkin pihaleikkeihin ja muuta. Ja tällöin en ole no, tajunnut sitä, että mua ei oikeasti haluta varmaan mukaan, mutta <laughs> pääsin mukaan vaan sen takia, että kinusin, että pääsen mukaan. Mutta siis nykypäivänä tosi ihanaa, että siskoni ottaa esimerkiksi mut hänen kaveriporukkoihinsa aina välillä mukaan, että hei tuu säkin, kun me mennään viettämään iltaa. Tai sitten just kumppani ottaa omaan kaveriporukkaansa. Että ollaan oltu esimerkiksi pupivisoissa ja sitten vaikka toi juhannusreissu. Tai ihan vaikka lautapeli-iltoja, mitä mä oon ruinannut, että hei, voitko kutsua sun kavereita tänne, että voidaan pelata lautapelejä. Niin on kyllä todella tyytyväinen mun tilanteeseen, että löytyy tällaisia ihmisiä, ja odotan, että mennään mun siskon kanssa pupikierrokselle tänä kesänä. Sitä aina lapsena odotti kesässä jotakin tiettyjä päiviä, kun tosiaan me ei siis matkusteltu. Niin odotti aina sitä, että hei, niin kuin heinäkuun lopussa mennään Särkänniemeen tai Linnanmäelle. Niin niitä päiviä aina tosi kovin. Niin nykyään se on ehkä sitä, että odottaa just tollaisia sovittuja tapahtumia vai mitä, miksi noita voisi sanoa, että heinäkuun lopussa tehdään se pupikierros tai mökkiolumpialaiset sitten mökillä kesäkuun lopussa. Ja niin noista muiden kaveriporukoiden lainaamisesta. En usko, että kukaan ajattelee, että mä olisin mitenkään ulkopuolinen tai että mua ei haluttaisi sinne joukkoon. Omassa mielessä vaan on sellainen fiilis, että on aina ulkopuolinen. Ja sekin ehkä tavallaan siitä, että kun kaikki Vähän niin kuin pintapuolisesti tutustuu suhun. Kukaan ei oikeasti tunne sua, että ne tietää, että no just se ehkä sen, että sä oot just valmistunut tai jotakin muuta tällaista. Niin ei ole sellaista, kun minä itse ihmisenä tarvitsisin sellaista syvällistä yhteyttä johonkin toiseen ihmiseen. Mitä ei taas vo niissä tilanteissa vaan voi tulla, koska mä en avaudu uusien ihmisten kanssa. Et no joo, just tuosta juhannuksesta mä lupasin kertoa, niin... Että just kun tultiin paikan päälle, niin sit siellä oli just semmonen yksi ihminenkin, ketä kysyi, että et milloin me ollaan nähty viimeksi, että oliko se pikkujouluna vai sanoiko hän, että ei et, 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 muuten nähtiin pikkujouluissa tai jotain muuta tällaista. Ja sitten tosiaan mä en ollut ollut missään pikkujouluissa, niin tuntuu ehkä vähän siltä, että tai tuntuisi vähän ehkä näkymättömältä ja sellaiselta ihmiseltä, että et mun kanssa on just vähän ehkä pakko heittää jotain. Smaltalkia siinä ja sitten vielä kysyis multa sitä, että miten mun koulu menee tai jotain muuta. Ja sitten seuraavaksi onnitellaan mua siitä, kun olen valmistunut puoli vuotta sitten. Ihan siis mukavaa smaltalkia, mutta tosiaan se pintapuolisuus, se, se tuntuu raskaalta, ettei jo kehenkään ihmiseen mitään syvällistä kosketusta tai sellaista, että olisi mitään inside-vitsejä tai se, että se meininki ei olisi jotain niin rennompaa tai kukaan niin kuin tietäisi musta mitään, että hei, miten sulla meni viime viikolla se juttu? Että se on aina tollaista, että muistellaan, että niin joo, sä, sä teit tätä, eikö niin? Ja että missä me, mis me ollaan nähty sitten viimeksi? <laughs> ja näin. Ja sitten myös toinen asia, mikä siellä Juhannuksella tapahtui, että tällainen ihminen esitteli itsensä mulle tai niin kuin kätteli ja että hei mä oon tää, vaikka me ollaan nähty jo varmaan vielä niin kuin kaksikin kertaa, niin ei todellakaan muistanut minua. Ja se tilanne vielä meni niin nopeasti, että hän vaan kätteli mua ja esittäytyi ja sitten siirtyi keskustelemaan mun kumppanin kanssa. Että hän ei edes ymmärtänyt sitä, että mä olisin siinä kohtaa voinut sanoa, että no me ollaan itse tavattu jo, mutta sitten mä sanoin vaan, että, että hei olen Sonja, koska hän tosiaan siirtyi keskustelemaan kumppanini kanssa. Ja no ehkä tästä saa sellaista kuvaa, että kun on tämmöistä vain niin kuin pintapuolista kosketusta, niin ei ihme, että tuntuu vähän ulkopuoliselta. Ja monesti just tämän kaltaisissa tilanteissa tuntuu siltä, että mä, vaikka ihmiset näkisivät ehkä mut niin kuin jäsenenä, että mä oon tosiaan ollut jo pitkän aikaa tämän yhden ihmisen tyttöystävä ja näin, niin silti musta tuntuu, että minä en ole oikea jäsen tässä ryhmässä tai ainakaan sellainen, Virallinen jäsen, miten se nyt sanoisi, en tiedä. Ja sitten vielä mulla tosiaan se, kun en voi avautua uusille ihmisille ja olla sellainen rennosti, niin mulla kestää kauan, että voin olla oma itseni. Sitten kun nähdään niin harvoin vielä, niin en tiedä milloin voin olla kokonaan oma itseni tässäkin porukassa. Et varmasti mua auttaisi tässäkin tilanteessa se, että mä olisin ekstrovertimpi ihminen ja just sellainen, joka menisi juttelemaan näiden ihmisten kanssa. Mutta tähän päälle tosiaan, kun mä oon ujo ihminen, niin mä en kehtaa, mä en uskalla mennä juttelemaan ihmisten kanssa, niin mä vähän niin odottelen vaan, että ihmiset tulisi juttelemaan mun kanssa tai just mun kumppani jotenkin veisi mut keskustelemaan jonkun kanssa tai jotain tällaista. Mutta kun näitä tilanteita ei koskaan tuu. Niin tosiaan en tiedä, milloin sopeudun tähän tiettyyn porukkaan. Vai tulenko koskaan, että tuleeko mä aina olemaan vähän semmoinen hämärä jäsen. Että joo, että se on tuon tyttöystävä, se on vähän hiljainen. <laughs> Mutta siis nyt vielä ehkä painotan tähän aiheeseen. Tosiaan mä oon tyytyväinen mun tilanteeseen. Mulla on mahdollisuus olla jossakin kaveriporukassa. Se on niin kuin mulle jo tosi iso juttu. Että vaikka mä koen, että mä oon ulkopuolinen ni niin mä en silti koe, että mä, olisin, mä olisin niin yksinäinen näissä tilanteissa. Ja sitten se on myös kans kiva, että yleensä tällaisissa porukoissa on aina joku yksi ihminen, joka on sellainen, no vähän semmoinen ihminen, jonka tämä ihailen, että on semmoinen iloinen ja ystävällinen ja ottaa kaikki huomioon. Että esimerkiksi mut sen hiljaisen vähän niin kuin ulkopuolisen siinä, että on, on valmis kertomaan niistä insight-läpistä tai selittämään niitä auki ja ehkä valmis tekemään mun kanssa jotain insight-läppiä tai kutsuu mut mukaan johonkin peliin, mitä pelata johonkin oma peliin tai tai tällaista. Semmoinen ihminen vähän niin kuin, mihin mäkin voisin samaistua, mutta kun mä en taas, että tosiaan vaikka mä oon ystävällinen ja iloinen ja otan kaikki huomioon, niin mä en taas pysty näyttämään sitä ulospäin, että vaikka mä olisin heidän kengissään, niin mä en pystyisi juttelemaan ainakaan sillä tavoin, kun tällaiset ihmiset tekee, niin mun kaltaisille ihmisille, hiljaisille ihmisille, et tulisi vaan juttelemaan, niin että hei, miten sä viihdyt. Ja tulis just juttelemaan sillä tavalla, kun kaverille jutellaan, eikä sillä tavalla, että smalt alkataan, että vähän rikottaisi jäätä. Kyllä te varmaan ymmärrätte sen tyypin, mistä mä puhun. Semmoinen kiva ja remse, joka taputtaa sua selkää ja hymyilee kun kävelet ohi. Semmoinen kiva kaveri, kaikkien kaveri. Mutta mä voisin nyt seuraavaksi selittää vähän auki tätä, että miltä tuntuu, kun yrittää jatkuvasti tai pyrkii sopeutumaan semmoiseen jonkun toisen kaveriporukkaan tai mihin tahansa porukkaan. Et tosiaan itseni kohdalla täytyy myöntää, että kyllä mä välillä aina ajattelen niin, että täytyy esittää normaalia tehdyissä tilanteissa tai esittää siltä, ettei vaikuta mitenkään apealta tai yksinäiseltä, että Tietyissä tilanteissa ottaa sen kännykän ja rupeaa lukemaan jotain uutisia vaan, ettei näyttäisi siltä, että istuu yksin ja tuijottaa vaan, kun muut tekee asioita. Sillä lailla yrittää act cool. Ja sitten samalla tavalla kuin on jossakin keskusteluissa, niin esittää, että kuuntelee ja ymmärtää, mistä puhutaan jos vaikka se keskustelu olisi just sellainen, että sä et ymmärrä, että siinä on vaikka joku inside-juttu tai nämä ihmiset keskustelevat jostain yhteisestä matkastaan johonkin maahan. Että just josta jutusta, missä mä oon niinku ulkopuolinen, niin tällaisissa tilanteissa mä yritän just vähän niinku sopeutua ja en halua näyttää siltä, että musta tuntuu ikävältä olla ulkopuolinen ja ehkä sitten kysynkin jotain siitä matkasta, jos on sellainen tilanne, että missä päin siellä tai kävittekö te katsomassa tätä juttua. Et se sopeutuminen on ehkä enimmäkseen sitä, että yrittää peitellä sitä ulkopuolisuuden tunnetta, mitä itsellä on. Et esimerkiksi jos mä nyt paha palaan tuohon juhannukseen, niin kyllä mulla on aika vaikeita olla niin kuin istua yksin yhtään missään sillä tavalla, että jos mun kumppani ei ole siinä, koska mä en ole sellainen ihminen, joka. No just tulisi helposti toimeen kaikkien ihmisten kanssa, että tekis kavereita, liittyisi johonkin toiseen keskusteluun. Et jos mä yks, yksin istun jossain vaikka aamupalapöydässä, niin mä oon hiljaa <coughs> ja istun. Aika harvoin mä tekisin niin, että mä liittyisin johonkin keskusteluun. Et sit se on sitä, että mä toivon, että joku muu ottaisi mut huomioon. Ja itse asiassa, kun mä istuin yksin aamupalapöydässä, nyt tosiaan siellä juhannuksena, ja siinä oli parikin ihmistä keskustelemassa jossakin aiheesta, niin vai oliko, oliko jopa niin, että he keskustelivat heidän krapulastaan, niin he, niin he kysyivät multa, että no mites, onko sulla krapulaa? Mikä oli tosiaan just kiva, että he otti mut vähän niin kuin mukaan siihen keskusteluun. Mutta sitten tosiaan, kun mä sanoin, että no ei mulla oikeastaan ole, niin sitten he kysyivät multa, että joik sä edes eilen, että, että he ei ollut edes niin tietoisia, että, että joinko minä mihin mä naurahdin, että no jo, join, mutta kyllä mulla tuli vähän semmonen taas semmonen ehkä ikävä fiilis, että okei, että oliks mä vähän niin kuin näkymätön eilen, että kyllä, kyllä mä, sit mä vielä laskin, että kuinka monta alkoholia annosta mä olin niin kuin juonut, ja se oli seitsemän, mitä mä laskin, se on siis mulle aika paljon, <laughs> koska mä en yleensä juo, niin kyllä mä seitsemän juomaa join. Ja sitten tosiaan sen jälkeen mä en ollutkaan enää siinä keskustelussa, että sitten he jatko, juttelimista jostakin toisesta aiheesta ja taisin ottaa sitten jonkun kännykän siihen viereen, että näyttäisi siltä, että vaan istun siinä ruokapöydässä yksin. Et se on kyllä aika lailla yksi pahin tunne, kun sä et pysty mitenkään liittyä siihen uuteen keskusteluun ja vähän niin kuin häivytyt pois keskustelusta. Tai sitten toinen tilanne, että jos niitä ihmisiä on paljon siinä ja Sulla ei ole sitä omaa puheenvuoroa vaikka kysyä lisää siitä tietystä aiheesta tai että mi mistä te oikein puhutte. Että jos sulle ei ole, ole sellaista hiljaista hetkeä, missä sä voit avata suus, niin sä vaan istut siinä porukassa yksin ja kuuntelet sitä keskustelua, mistä sä et ymmärrä yhtään mitään. Ja varmasti niille muillekin ihmisille tulee sellainen fiilis, että mä en niin halua edes siihen keskusteluun liittyä tai omasta mielestä ainakin tuntuu siltä, että nyt ne ajattelee, että mä oon outo, kun mä oon vaan hiljaa. Ja se vasta tosiaan on niin kevää, että kun ei ole sitä omaa porukkaa, niin ei ole koskaan oikein ympärillä sellaisia ihmisiä, jotka olisi kiinnostuneita semmoisista asioista, mistä sä. Et just tosi usein mä oon semmoisessa tilanteessa, että mä istun siellä pöydässä ja kuuntelen keskustelua, mistä mä en oikein ymmärrä mitään. Ja jos mä sitten sattuisin semmoiseen tilanteeseen, missä multa kysytään jotain mun mielenkiinnon kohteista tai mä oon uskaltautunut sanomaan vaikka yhdessä jaksossa mä puhuin siitä, että uskaltauduin sanomaan jostakin aasialaisesta piisistä, että no itse asiassa on ihan suomalainen tuottaja tai mitä mä nyt puhuin siinä, niin siinä kohtaa sitten vähän niin kuin katse siirtyy muuhun, muhun, että mä oon kiinnostunut jostakin aasialaisesta musiikista tai musiikin tekemisestä, ja sitten kun olet tosiaan semmoisessa porukassa, missä puhutaan yleensä aivan jostain muusta, niin siinäkin tulee semmoinen tietynlainen outo fiilis itsestä. Että kun ei ole ketään, joka tietäisi siitä asiasta et, ja olisi kiinnostunut siitä asiasta. Että itse kokee sen tilanteen niin, että mä oon kiinnostunut vaan tästä oudosta asiasta. Ja kaikki muut ajattelee, että se on outo asia. Tietysti varmasti tämä on mun päänsisellä myös tämä asia, mutta vaikka se tuntuu kivalta päästä puhumaan siitä omasta mielenkiinnon aiheesta, ja että hei itse asiassa mä haluaisin nyt kertoa tämän mun mielestä mielenkiintoisen faktan teille, niin sitten kun se asia on mennyt ohi, mä oon kertonut sen jutun ja osa on kysynyt ehkä jonkun kysymyksen multa ja siirrytään seuraavaan keskusteluun, niin siinä vaiheessa musta tuntuukin oudolta. Et joo, käytin mun päivän ainoan puheenvuoron siihen, että kerroin tämmöisestä oudosta asiasta, mistä olen kiinnostunut. <tuh> Et toisaalta tuntuu kivalta, että ihmiset tietää, että mä oon kiinnostunut tästä aiheesta ja sain puhua siitä mulle mieluisasta aiheesta, mutta toisaalta, kun mulla on semmoinen ehkä tiedostamatonkin pyrkimys sopeutua siihen porukkaan, niin en puhu niistä mulle itselleni mieluisista aiheista, koska tiedän, että kukaan muu ei ole kiinnostunut niistä aiheista. Ja aika useat mulle mieluiset aiheet on outoja muiden mielestä, esimerkiksi just vaikka se asialainen musiikki. Et sillä tavalla tämä on aika ikävä kehä, että mä yritän sopeutua siihen kaveriporukkaan sillä, että mä olen hiljaa, kuuntelen, mitä muut ihmiset puhuu, vaikka oikeasti mun pitäisi tuoda jotain siihen keskusteluun ja näin. Mitä mä en tee, koska mä ajattelen, että mä oon outo. <laughs> Mulla on kyllä ollut kaveriporukoita ja kavereita niin kuin mä oon kertonutkin. Mutta ne on vaan aina päättynyt sillä tavalla ikävästi. Että mä oon itse halunnut joko lopettaa sen kaverussuhteen tai sitten on vaan jätetty mut ulkopuolelle. Et esimerkiksi yksi semmoinen kiva ihminen, joka oli aika kauankin mun ihmessä, elämässä, jonka koin, että oli mun paras ystävä, niin meidänkin siis ystävyys vaan päättyi siihen, että meidän piti muuttaa yhteen. Ja sitten kun mä sanoinkin hänelle, että mä en itse asiassa halukkaan muuttaa yhteen, että mä haluaisin sittenkin mennä yksinäni yksiöön ja mä aion itse asiassa ottaa toisen kissankin, niin tästä siis syntyi riita. Hän suuttui minulle siitä, että mä en yhtäkkiä halunnutkaan asua hänen kanssaan. Ja olisiko ollut niin, että hän ei tykännyt siitä ideasta, että mä oonkin kissan. Ja myöhemmin kun yritin niin kuin niin lämmitellä vähän niin kuin tätä suhdetta. Et la laitoin hänelle viestiä, niin hän ei enää vaan vastannut mulle. Et hän vähän niin kuin katkas välit. Ja siis tämä on nyt vaan niin kuin yksi esimerkki mun ihmissuhteista. että tuntuu, että on ollut vähän valitettavaan paljon tällaisia, tämän tyyppisiä ihmisiä. Että vaikka mä ajattelen heistä niin ihan hyvä, niin kuin mä sanoin, mun mielestä hän on... Hän oli ainakin kiva tyyppi silloin, kun tunsin hänet. Niin sitten on tullut joku tämmöinen juttu, mikä on sitten kaiken. Ja Toisen mielestä on ollut sillai, joko mun tai sen toisen ihmisen mielestä on ollut sellainen maailmanloppu, että nyt, nyt pitää katkaista tämä suhde, että ei, ei enää. Et vaikka se mun lukiossa oleva ihminen, jota ajattelin, että olisi mun paras ystävä, niin en mä haluaisi aloittaa tosiaan hänen kanssaan enää mitään. Et ehkä mulla on sellainen tietynlainen samanlainen fiilis hänestä kuin tästä, tästä toisesta, kenestä kerroin, ketä katkaisi muhun välit surullista vaan, että näillä molemmilla ihmisillä on muitakin kavereita kuin minä. Että heillä ei ole mitään probleemaa jättää mua taakseen, mutta mulla on vähän ehkä se, että ei viitsisi luopua enää kavereista, kun ei ole ketään muita. Sitten mulla on tosiaan kokemusta siitäkin, että mä en tiedä, onko mä puhunut tästä, varmasti olen kyllä. Mutta tosiaan siitä, että jos mä en ole kutsunut niitä ihmisiä koolle, niin sitten me ei olla nähty koskaan. Et en mä jaksa olla myöskään se ihminen, joka niinku, kutsuu ne ihmiset koolle. Et ehkä siinä on just ollut se, että niillä kaikilla muilla on ollut niinku, muitakin kavereita, kenen kanssa viettää aikaa. Ja sitten kun mulla ei ole ketään muuta, niin sit mua, mä oon niinku, ainut, jota kiinnostaa, että nähtäisikö porukalla. Ja sitten taas kokemusta siitä, että siellä kaveriporukan sisällä on niinku, muita kaveriporukoita. Et voi olla, että mä kuulen, että kaikilla muilla on yhteinen WhatsApp-ryhmä missä mä en ole mukana, jossa ne voi puhua jostakin tietystä aiheesta, mihin mua ei ole edes kysytty, että haluatko tulla mukaan tähän tiettyyn aiheeseen, että kiinnostaisiko suokittaa aihe. Tai lapsuudesta sitä, että on puhuttu salakielellä jostakin tietystä aiheesta, mistä mä en tiedä mitään. Ja salakielellä just sen vuoksi, että ei kukaan tai vaikka just minä tietäisi, mistä puhutaan. Ja nämä on varmasti vaikuttanutkin siihen, miksi musta nykyään tuntuu hyvinkin ulkopuoliselta, koska on ollut tällaisia tilanteita, missä mä oon ollut ulkopuolinen. Tosi monia tällaisia tilanteita. Ikävää, mutta näin se on. Ja varmaan siihenkin on vaikuttanut, että mä nykyään olen itse varmempi, ettei ole tullut myöskään semmoisia positiivisia kokemuksia kaverisuhteista. Tai ainakaan sellaisia, mitkä olisi korjannut näitä ikäviä ikäviä kokemuksia, että on jätetty ulkopuolelle. Mä puhun, puhun paljon näistä menneistä kokemuksista, mutta voisin myös avautua niin kuin nyky, nykyhetkenkin tilanteista ja semmoisista ihmisistä, jotka on kyllä mun elämässä, mutta en ole niin kuin laskenut kavereiksi. Et esimerkiksi niin kuin entisestä työpaikasta. Kyllä, mä olisin voinut sanoa, että olikin niin kuin vaikka kolme kaveria sieltä, kolme työkaveria, kenen kanssa olisin voinut mennä hengailemaan työn ulkopuolelle, mutta ei tullut koskaan sitten lähte lähdettyä, koska mun entinen työpaikka oli tosi sellainen, no ehkä hektinen ja just vuorotyötä, niin olisi ollut kauhea värvääminen siinä, että milloin löytyy kenellekin. Tai semmoinen yhteinen vapaa-päivä, Et kun on siitäkin kokemuksia aiemmin, että on yritetty löytää jotain yhteistä päivää, mikä sopisi kummallekin. Ja sitten sitä ei ole koskaan tapahtunutkaan, koska sitten on vaan annettu olla. Et joskus se asia on voinut edetäkin niin pitkälle, että on löytynyt joku yhteinen hyvä päivä ja on sovittu, että mennään vaikka leffaan, mutta sitten ei olekaan löytynyt sit semmoista leffaa, mitä mennään yhdessä katsomaan, niin sitten se on niin stopannut siihen se asia. Ja koska mä oon vaan niinku, ihminen, joka, jonka sä tunnet töistä, joka on ihan kiva tyyppi, että voisi hengailla, mutta kun ei ole mitään muuta, niin sit se on vähän niin ihan sama sille toiselle ihmiselle, että näkeekö mua, kun mä oon taas sitten, ajattelen niin, että saisiko tuosta kaverin, että olisi kiva nähdä sen takia, että siitä voisi syntyä jotain kaverisuhdetta. Mutta kun tosiaan se on outoa, että sulla ei ole kavereita, että se ei ole normaalia, niin ei muut näe sitä niin, että se on oikeasti tärkeä juttu mulle, että nähtäisi. Ja tosiaan mä en jaksa olla se ihminen, jonka takia tai niin kuin, joka on se syy, että nähdään, että mä oon aina se, joka kysyy, että mennäänkö ulos, koskaan se toinen osapuoli ei niin kuin järjestä mitään tapaamisia, niin tämänkin vuoksi monet tämmöiset niin työkaverijututkin on, niin kuin, tai niin kuin ne ei ole lähtenyt lentoon, että kyllä mulla tällä hetkellä on semmoinen yksi ihminen, joka vo, jonka voisi sanoa, että on mun kaveri kyllä. Ja tunnen hänet entisestä työpaikastani. Mutta aina kun me nähdään, niin se on aina sitä, että hän ei muista, että onko hän kertonut mulle näitä asioita vai jollekin toiselle kaverilleen. Tai sekoittaa mut johonkin toiseen kaveriin. Ja sitten on tiettyjä asioita, mistä hän ei halua puhua mun kanssa, koska mä saatan olla eri mieltä joistakin asioista. Että se ei ole sellainen suhde mitä mä odottaisin mun kaverilta. Se, se, tuntuu tosi vaikealta. Vaikealta ja ikävältä. Et mä en halua olla myöskään sellainen kaveri, että mä kerron kaiken mun elämästä sulle. Mä muistan, mitä mä oon sanonut sulle. Mä koen, että sä oot tosi tärkeä ja sä tiedät mun salaisuudet, mun entiset jutut ja näin. Mutta sitten taas mä en tiedä sun elämästä mitään ja sä et muista oikein, mitä kaikkea sä oot tehnyt mun kanssa. Niin til tällaisissa tilanteissa mulla tulee semmoinen niin kuin, muuri, että mä en halukkaan niin kuin, tehdä sellaista syvällistä suhdetta tästä, koska mä en tule saamaan sitä takaisin, mitä mä annan. Mä en tiedä, kuulostaako sitä niin tosi vaikealta teidän ymmärtää, mutta mä yritän selittää että tätä juttua auki parhaani mukaan. Tai sitten just tämäkin tietty ihminen, silloin kun mä oon ollut sinkku, niin on muun muassa sanonut mulle, että mulla niin kuin vaihtelee usein vaikka mun miehet. että en tiedä, onko tässä tilanteessa hän ehkä ku sekoittanut mut johonkin toiseen tai jotain muuta, mutta siinä tilanteessa mä oon jotenkin vähän niin kuin loukkaantunut taas, koska ei mulla todellakaan ole vaihtunut miehet, että aika harvoin tuli deittailtua ketään, mutta sitten kun tietenkin ta niin harvoinkin tätä tiettyä ihmistä, niin sitten hänelle ehkä, en tiedä, oliko hänelle sitten jäänyt semmoinen kuva, että sitten kun mä kerron joka kerralla, kun nähdään, että kun nähdään tosiaan harvoin, niin jostakin toisesta, niin sitten hän jotenkin tekee musta semmoisen johtopäätöksen, että deittailen monia miehiä tai jotain muuta tällaista. Niin sekin mulla vähän niin kuin tökkii tässä tietyssä ihmisessä. Mutta niin sen verran kyllä tästä aiheesta taas, että mä oon tosi tyytyväinen taas niinku tähän tilanteeseen, että olen iloinen tästä ihmisestä, josta olen nyt puhunut, että on mun elämässä, koska mun elämässä ei ole kauheasti ihmisiä. Mutta halusin vaan ehkä avautua tästä aiheesta, että Just se, että ei halua antaa itsestään, mitä haluais antaa, koska ei saa sitä takaisin. Mm. Se on myös tosi ikävä tunne. Ehkä yhteenvedettynä tästä jaksosta on se, että semmoinen jatkuva pyrkiminen sopeutumaan uusiin porukoihin, jatkuva pyrkiminen tutustumaan ihmisiin tehdäkseen jotain syvällisiä ihmissuhteita. On erittäin väsyttävää ja mun kaltaiselle ihmiselle vaikeaa. Välillä tuntuu ehkä siltä, että mikään tapa sulautua siihen uuteen porukkaan ei toimi itsellä. Et en mä haluaisi olla aina se hiljaisin tyyppi siellä huoneessa, mutta sitten en halua näyttäytyä oudoltakaan. En halua sanoa mitään ohi suuni väärää, loukata ketään, mikä taas sitten hiljentää mua. Niin oikeastaan yksi semmoinen kiva tapa tutustua vaikka kumppanin kavereihin on se, että kumppani kertoo jotain musta ja siitä lähtee joku keskustelu. Ja ei se sitten aina niinkään voi olla, että mun kumppani tavallaan puhuu mun puolesta. <tai>, tai kuka tahansa mun sisko, ketä siinä sitten onkaan esittelemässä mua siihen uuteen porukkaan. Ja sitten vielä se, että kun ei se ole sun, se ei ole tavallaan sun porukka, että sä et ole tullut siihen porukkaan sen takia, että sä jakaisit samoja mielenkiinnon kohteita, niin varmasti ikuisesti on sellainen fiilis, että tämä on mun kumppanin kaveriporukka tai tämä on mun siskon kaveriporukka ja tulee kaipaamaan semmoista omanlaista ihmistä, omanlaista porukkaa. Et sellaista, sellaista juttua tänään tässä jaksossa. Mä oon ainakin itseni mielestä avautunut tietyistä syvällisistäkin aiheista tässä jaksossa, niin laittakaa ihmeessä, jos teillä on tällaisia samankaltaisia kokemuksia, niin mulle viestiä. Olisi kiva saada tästä vähän keskusteluakin aikaan. Kertokaa, miten te koette ulkopuolisuuden tunnetta tai miten teillä näkyy se, että te pyr pyritte sopeutumaan joukkoon olisi mielenkiintoista tietää. Ja totta kai niin kuin kaikista videoista niin saa laittaa palautetta. Risuja ja ruusuja. Saa laittaa vaikka Instagramiin Sonja Helmi Tirkkonen. Samalla nimellä olen TikTokissa. Facebookista löytyy Sonja Tirkkonen nimellä sivut. Ja sähköpostiinkin voi laittaa viestiä Sonja Helmi Tirkkonen at outlook.com. Ensi viikolla puhutaan herkkyydestä ja sen näyttämisen pelosta vähän ehkä tämmöinen saman, samantapainen jakso tulossa siis. Mutta kiitos, kun kuuntelit tämän jakson ensi viikkoon.